Selitetään sitten uudestaan noi asiat. Eli näköjään toi Streamlabsin ohjelma on ihan perseestä eikä toimi hyvin, joten ei enää sitä käytä kännykällä, koska ne ei näköjään toimi. Pikkasen hankalaa asemoida tää mun webbikamera. Ääni voi laadullisesti olla mielenkiintoinen mahdollisesti. Tulee nimittäin webbikameran mikistä toi ääni, mutta ehkä se on ihan kiva ja silleesti killeesti. Te olette siellä se monitorointiapuni tai jotain. Sitten mulla on hienosti kännykkä tässä, missä näkyy chatti. Tääkin edistyy tää Juhon kanssa sängyssä striimijuttu. Hyvä, että kuuluu. Eli aloitetaan uudestaan tarina. Mä itse asiassa viimeksi on 2 viikkoa sitten, että oli ihan hyvä tauko ollut. Mä oon siitä ollut ihan tyytyväinen. Tää katsoa jotenkin kameraa, mä en olisi kaka eritä katsoa, mitä mä asemoin itteeni, mutta ehkä se on noin kiva. Tää on yllättävän kuumattavaa vaan tuijottaa, että kameraa näin läheltä, mutta ei se mitään. Niin. Ja sitten eilenkään mun ei pitänyt mennä mihinkään, mutta viikonloput on aina mulle vähän mysteerisiä tietyllä tavalla. Mä sain yhtä kivaa viestiä, että tuu tänne, sitten mä sen ok, lähin. Ja se oli ihan hauskaa, mutta sitten jossain vaiheessa oli sillä, että mä en ihan kauheasti muista, mitä tapahtui. Sitten mä olin jotenkin vaan päätynyt jossain vaiheessa nukkumaan. Ja sitten mä heräsin aamulla. Mä olin ihan sillä what? Katoin ympärillä semmoisen, mä en ole himas, mikä tää juttu on. Ja sitten mä olin se, hetkinen, on ihan alasti. Mitä hittoa, mulla ei alussa osu joka päällä. What? Wow. Mutta sitten mulla tuli pikkuhiljaa flashbackeja sillä, että okei, joo, Ja sitten mä muistin aika lailla suurimman osan. Se on hankala muistaa, mitä ei muista. Että kun ei ole sillä myöskään kellonaikoit ollut tietoinen sillä, niin kellonajoista. Niin en sitten tiedä, mitä on mahdollisesti missannut, mitä hetkiä. Mutta sitten mä vaan päädin hetken sen lautua kännykkää, että mä en jaksa miettiä asioita tai mä en jaksa nousta ja muuta. Sitten mä nukahdin vaan uudestaan ja sitten mä herään silleen bling, valot tulee päälle. Sitten mä ja sitten piti nousta. Mutta se oli mielenkiintoista, kun mietittiin mun vaatteita. Mä olin silleen, jaa, missäköhän mun vaatteet Eikö mä itse asiassa ollut ihan täysin alasti. Mulla oli villasukat jalas jostain syystä. Mä olin myös pannuttanut mun jalkani. Siinä on... se on vähän arka. Mutta ei näköjään verta ole erityisesti, paitsi jonkun verran tuossa polvessa näyttää olevan. Niin housut kuin löytyi. Ja sitten, no periaatteessa koko alaosa vaatuksesta löytyi, mutta sitten oli pitkään mysteeri, että mihin mun mihin mun niinku paita on hävinnyt. Ja sit sitä oikein löytynyt mistään, mutta mun paita löytyi hattuhyllyltä. Joka oli ihan mielenkiintoinen paikka laittaa paita. Mut hyvä puoli on siis se, että me onnistuttiin löytää kaikki mun kamat. Ja niin, sit mä vaan lähin ja nytten oon ollut tässä sängyllä siitä, hetkinen. 12 asti, joo, joku 11-12 asti, ja kattonut animea, ja sitten syönyt pizzaa, ja joo, en mä oikein muuta tehnyt, juotavia tuli ostettua aika hyvin, siis ihan alkoholittimia kyllä. Mitä animea on kattonut? Mä oon kattonut One Piecea. Mä oon nyt jaksos 522. Joo. Niin siinä kohtaa. Ja sit mä en tiedä. On mulla yksi toinenkin anime, mitä mä
aloitin, mutta mä en oikein jaksanut katsoa sitä. Se vaikuttaa vähän liian artsilta. Mä haluan katsoa vaan, kun isot tyypit läimii toisiaan. Joku on vetänyt vitamiineja. Oon mä vetänyt poretabletin kyllä. Vedin yhden poretabletin. Itse asiassa kolme. Mulla on noita vähän erilaisia poretabletteja, eli mulla on tommonen urheiluoma poretabletti ja sit mulla on semmonen, missä on kofeiini ja BCAA ja sitten oli toi vitamiiniporetabletti. Ja näinhän kätevi ollut noin sillä, että kun se urheiluoma poretabletti on vähän niin kuin näistä palautukseen, ne ei ole mitään siis tarpeellisia, mutta niin kuin näin krapulassa semmoinen nestepalautusporetabletti on ihan hyvä. Et jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin just se suolan ja veden suhdeluku on tosi tärkeä siinä, että se hyvin paljon varastoi, tai just oikealla tavalla mahdollisimman hyvin varastoituu kehoon se vesi tai jotain, koska suolahan sitoo vettä. Vai, eikö joo. Se mä tiedän, että elimistölle tulee janosuolan takia, koska se kokee, että sulla on liikaa suolaa verenkierros sillä, että voisiko olla vähän matalampi, please, niin sit sua alkaa janottaa. Kahvi auttaa. No kahvi varmasti auttaa, joo. Mietin, että mikä olisi mahdollisimman häiritsevä kuvakulma. Jos tähän semmoinen Kubrick tuijotus. No nyt on hyvä. Ootas nyt. Joo, nyt on hyvä tämmönen kohta. Se poistaa kuitenkin diureettina hyvin. No se varmasti pitää paikkansa. Se varmasti pitää paikkansa. Ja siis ruoka tekee hyvää, niin kuin voitte kuvitella, monella tapaa. Käyn tosi hitaalla, mutta se nyt ei ole poikkeuksellista, että mä käyn hitaalla. Että sellaista joskus tää elämä on. Pusuhuulat suukon saavat, eikö olikin hymyhuulat, anyway, hyvä biisi. Varmaan en ole kuullut. En ole sellaista biisiä kuullut. Mutta se, miksi mä nyt teen tätä striimiä, on se, että pitää olla kontenttia. Mutta se, että mun on vähän pakko striimata kuitenkin tänään. Ainakin vähän. Se on tää kontentin luojan elämä tällaista. Tosi rankkaa. Tosi rankkaa monella tavalla, mutta joo. On ollut kyllä tosi hankalaa pitää sitä, että olisi yli kaksi striimiä per viikko. Pyritään kuitenkin siihen. Pitäähän sitä palvella. Onko krapula? Onko? Kyllä on vastaukseni. Ja siis niin, piti korjaussarja juotavista sanoa, että niillä yleensä kyllä tarkoittaa holillisia, mutta ei ole holillisia. Mä en ymmärrä koskaan kaksi päivää putkeen juomista, ellei ole joku pakko tai muuta, mutta siis mulla on Pepsi Maxi, ja sitten mulla on Olvin ananaslaitti, joka on aika yleinen, semmoinen litran, tai no 4,95 litraa, semmoinen ananaslimunaati, ja sitten mulla on oli vielä yksi urheilujuoma, ja sitten joo, siinä on ne juotu. Niin se oli siis eilen Twitterissä kysytty lupa viskin juontiin, joo. Mutta mä vielä tosiaan päädyin parin kaverin kanssa, kun tuli viestiä ja sitten heräsi alastomana sieltä kämpästä ja muuta sellaista, mitä mä selitin tuossa aikaisemmin, mitä kävi. Ja nyt tulin tuossa 4-5 tuntia sitten himaan. Ja lähinnä katsonut One-biisiä. One yksi palaa. Yksi palaa, kiitos.
Kivalasti kännissä lehmitään, mutta ei ole sinällään joo. Ei ole millään tavalla uusi asia. Paitsi se sillä, että mä yleensä vuotan. Tai näin, kyllä mä otan kaikki vaatteet yleensä pois. Tai nyt ihan kaikkea, mutta muun TV-striimissä olen ottanut. Joo. Mutta sillä ei tietenkään alussa osui, kun striimissä ei saa genitaalialueita näyttää. Tai niin kuin ainakaan Twitch-striimeissä. Mä muistin just, että mulla on ylihuomenna mun viimeinen hammaslääkärikerta. Ja sitä odotan innolla. Et, ne tekee mun juurihoidon vihreäkin loppuun asti. Yhdessä hampaassa polttelee sitä kiinni ja muuta tällaista hauskaa 45 minuuttia. Ja mulla on se aika illalla, joka ehkä vähän hamrittaa. Muistan keväältä sen jonkun videopuhelupartin, jossa Juha Kännipäissään kullitti kimppakämpän lusikoita. Mutta se oli tosiaan videopuhelu, niin sit siinä pystyi jonkun verran kullittamaan. Joo. Mitäs mä ois oikeastaan jaksaa editoida avaruuskahvit monologin, mutta se varmaan menee huomiselle. Ei siinä oikeastaan mitään muuta tarvitse, kun vähän heittää equalisaattorin kanssa ja taas yrittää muistuttaa itselle, mitä se ei toimikaan, se kyseinen homma. Ja sitten poistaa ehkä jotain hälyä ympäriltä ja tämän tyylistä juttua. Juttuu puttuu. Mä en tiedä, miksi mua kirvelää kantapäästä. Hankala sanoa. Jostain syystä vaan kirvelää tosta yhdestä kohtaa. Mä kyllä oon lyönyt sitä mihinkään. Mä en tiedä, onko sitä chiliä, kun mä söin. Mulla joskus saattaa tippua jotain chiliä, kun mä laitan johonkin ruokaa tai muuta. Tai... Ja kun sit, kun syö tosi tulis chiliä, niin se on semmoinen, että se oikeasti polttaa ihonkin läpi. Tai mä tiedän, sit, kun mä otin noita poppamiehen habanero-sipsejä. Ei, mutta mukavaa krapulaa, mukavaa, kun striimaat olemassa. Kiitos, että sanot, että hienoa, että on olemassa tai jotain. Mitä? What? Niin. Tämä nimittäin on todella korkeiden energiatasojen striimi todella monella tapaa, eikö niin? Itse asiassa on ainakin hyvä sillä, että tämä webbikamera, mitä mä pidän nyt kädessäni, niin tämä on huomattavasti kevyempi kuin tämä kännykän pitäminen silleen ilmassa. Tämä on vähän raskas pitää ilmassa, kun kuvailee, niin tämä menee varmaan hyvin. Ja toivon mukaan hänen laatukin on nyt sitten parempi, ainakin ihmiset kuulee. Krapula on jännä asia. Monella tavalla. Se on ainakin semmoinen, että tulee pysähdyttyä. Ja otettu rennosti, vähän niin kuin väkisin. Toki se ei ole mikään lepotila keholle, vaan aika stressitila. Mutta noin kuitenkin tulee sitten oltua paikoillaan, niin se on ihan hyvä asia. Ja sitten, mä en tiedä miksi mä sain jonnekin viestiä tripstreamin, mutta kyllä striimin pitäisi olla olemassa. Kyllä sen pitäisi olla olemassa. Mitä mä olin selittämässä? En enää muista. Niin, niistä energiatasoista ja siitä lopettamisesta tai silleen. Niin. Se on ihan kiva, kun on tuppaa olemaan semmoinen piirre, että tekee
paljon koko ajan jotain asiaa intensiivisesti, niin sitten on hyvä olla taukoa välillä. Nauttikaa mun suustani. Voisi vielä tarkistaa, että mä oon livenä. Ei, kyllä mä oon livenä. Mä oon vaan huijattu. Minua on vain huijattu. Tai sitten se oli vaan viesti liittyen tuohon. Että aikaisempi striimi on loppunut. Ja ei sitten ollut tietoa, että tulisi tämä uusi striimi. Miten voi väsyttää näin paljon? Ehkä mä otan Edi tai jotain. Koska Edi pitää sut todella virkeänä. Ja antaa sulle vielä isommat siivet kuin mitä Red Bull antaa. Itse tässä oikein, että mä en tiedä paljon mä oon nukkunut. Koska mä en tiedä monet mä oon mennyt nukkumaan. Kahden jälkeen, kolmen jälkeen, neljän jälkeen, viiden jälkeen. En tiedä. En tiedä. Olisi vähän paha olla. Pikkasen, mutta ei kauheasti. Pikkuruisen, pikkuriikkisen vaan paha olla. Mä en tiedä, onko chatilla. Onko chatissa ketään, jolla on paha olla. Jos on, niin nyt voi sitten yhdessä kokea sitä parasosiaalisesti. Ai sulla? No niin, hyvä. Sitten meitä on ainakin kaksi. Kaksi meitä on. On yrittänyt pari kertaa tänään. No niin. Meitähän on kolme. Kaksi kammattavaksi. Kyllä, kolme kammattavaksi. Ja mä muistan tämän idiomin. Niiksi niitä kai kutsutaan, en nyt muista. Ja kellokin on kyllä 4:30. Yritän vaan lähinnä miettiä, etteikö mä tänään jotain järkevää jossain vaiheessa, mutta varmaan vastaus on, että en. Et varmaan ehkä voisi viettää pitkästä aikaa tämmöisen sänkypäivän, että ollaan koko ajan sängyssä vaan ja katellaan asioita, jutellaan interwebsien kanssa, digitaalisten ihmisten kanssa ja sitä rataa pataa. Mutta täytyy sanoa, että on nyt ihan kätevä toi mun uusi näppäimistö, kun siihen saa USBin kiinni, niin sen takia pystyy heittämään tämän USBin vaan siihen näppäimistöön kiinni. Ja sitten siinä on se joku antihaamutusjuttu, jonka takia siitä ei tule mitään ongelmia siihen näppäimistön käyttöön. Onko nyt sen kanssa sängyssä, kuvat sängyskameran kanssa? Kyllä. Koska eilen kaljaa ja nyt juon viiniä ja keho ei pidä siitä. Oh god. Viini olisi kyllä sellainen tosi vaikea asia itselläni juoda tämmöisessä olotilassa. Kalja nyt vielä voisi mennä, mutta viini. Ai, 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 että. Ai, että. Täytyy sanoa myös, että vähän turvottaa niin sanotusti. On vähän semmoinen turvotusolo. Turvottaako siellä ihmisiä? Niin. Vähän semmoinen olla. Joo. Ei turvota. No niin, hyvä. Sitten se, mikä myös krapulassa on jännä, että vaikka vetää ihan saatanasti nesteitä, niin ne ei tule ulos. Ja sitten vähän kuumattaa sillä, että mitä vittu, mä en ole 3 litraa aika kuussa. Mikä tää, mitä peliä tämä on? Nyt loppuu tämmöinen pelikeho.
Kyllä sitten siellä jossain vaiheessa tulee ulos, mutta se on vaan se viive mielenkiintoinen. En tiedä, onko muut huomioinut samaa vessa taajuudessa, tiheydessä, mitä? Vessan käynti tiheydessään ollessaan krapulassa. Mä myös tartutan varmasti hyviä näitä haukotuksia sinne striimin puolelle, koska ne on kai semmosia peilisoluja aktivoivia asioita, että sitten muitakin haukotuttaa. Mä en kyllä varmaan jaksa syödä enää mitään. Se on itse asiassa aika paljon, mutta se nyt ei ole uutta krapulassa. Mä söin yhden patongin, koska patonki on aina pakko syödä sitten krapulas aamulla aika modesti, kun mä tosi usein kyllä herään jostain muualta kuin himasta, mutta siis menen sitten ja otan kaupasta patongia ja sitten mä mahdollisesti käyn toisessa kaupasta, jos mä ostan sieltä ne mun tarpeet. Ja tota, no hyvä, että meidän master voi paremmin. Nisukahvit. Ei, no kahvia mä itse asiassa tosiaan harvoin jaksa keittää. Keittää krapulassa. Toisaalta mulla on vähän, mun pitää tuolla eka tota, ottaa ne pavut ja vähän tulkita niiden olomuoto, katsoa että, ja kysyä, että mitä niillä kuuluu. Ja vähän haistella niitä sinne. Ja sitten laittaa siihen papumurskaimeen ja murskata silleen just tasan 13 kertaa spurtteja. Ja sitten laittaa se siihen, tietenkin on aika mitattu, täsmälleen 40 grammaa papui ja täsmälleen 4 desiä vettä kuumaa. Ja sitten 4 minuuttia täsmälleen haudutusaikaa ja sitten se on erittäin hyvä. Niin. Mutta niin, siis mä ostin yhden patonkin, sitten menin vielä kauppaan ja ostin sitten sieltä tämmösiä tzatziki-tziki-tziki-tziki-vrappeja, juusto-tzatziki-tziki-tziki-vrappeja. Ja sit kun mä tulin himaan, niin mä söin yhden hampurilaisen, yhden pizzan ja vähän sipsuja. Ja mä en oikein digannut noin poppamiehen habanero-sipsit, ei ollut ihan kauhean hyviä. Mä olisin toivonut, että ne olisi ollut samanlaisia kuin ne Blairsin, mutta ei todellakaan yhtä hyviä, aivan kaameita, ei kiitos. Niissä vaan se, eikä se ollut soitettu sen tulista. Mä en ole kysymään itseltäni, että onko tässä jotain yhtään mitään tulista, että se vaan pikkasen siellä tuntui. Se kyllä tosiaan kuulostaa varmasti latelta, eikö latteelta, no mä olen mieltä. Ja muistaakseni se yhden suuren yhteen on se vahvin, mitä kannattaa pressupannukahvina tehdä. Niin kuin, että on vaikka 10 grammaa papuja ja 1 desi vettä suhde. Niin, sitten on muistaakseni jotain tämmöinen, että 8 grammaa papuja ja 1 desi vettä ja olikohan niinkin laimeita kuin 5 grammaa papuja 1 desi vettä. Et toki se on myös vähän kahvikohtaista, että mikä se suhdeluku on. Mutta pressopannukahvissa voit hivistellä 3 asiaa. Ja se on siis, joo, no kädävanit aseet läpi, mä en tiedä, onko niitä 3. Yksi on se, että tietenkin kahvipavut, että ne on, ja ne murskaa, ettei ole valmista jauhoa, koska tuoreutta katoaa aina. Ja sitten, tota, kuinka paljon niitä jauhaa niitä papuja, että se karheusmääräkin vaikuttaa siihen, miltä se kahvi on. Tietenkin yksi on se, että ei koskaan niinku ihan smoothiksi jauheta niitä pressopannun kahvituksessa. Ja sitten on se, että kuinka pitkään hauduttaa, että se vaikuttaa makuun. 4 minuuttia pidempään ei pitäisi, että se olisi se maksimi. Mä haudutan se maksimia, koska mä oon äijä.
Niin tietenkin sitä sit voi vielä tehdä senkin, että antaa sen, ettei laita ihan tulikuumaa niin kuin kiehuvaa vettä, että antaa sen seistä siinä minuutin. Ja sit vasta laittaa, mutta sitä mä en jaksa tehdä. Niin, no on ne hifisteltävät asiat, mitä on. Että nois voi sitten vaihdella ja tehdä miten olisipa buffalo, lensin buffalo wing sipsiä. Mä en muista, miltä ne maistuu, koska jos mä oon ottanut Blairsin sipsiä, niin on aina ollut niitä habaneeroja, koska buffalo wingsit, ne ei ole niin erityisen pulisia. Joo. Mitähän muuta mun pitäisi sanoa? Mä en muista enää. Tervetuloa tosi hitaaseen striimiin, jossa Juhan aivot melkein toimii. Pitäisiköhän mä vaan tehdä erilaisia hassuja ääniä. Ääniesityksiä. Tervetuloa tänne Juhan striimiin. Tai sitten kokeilisi just tällaisia kaikkia erilaisia persoonia, jotka saattaa vahingossa muistuttaa jotain julkisuushenkilöä. Se on sellainen juttu, että nyt ollaan teille striimitäjyksillä. Jaha, se olisi kyllä että striimi tämmöistä tänään. Terve kaikille! Mitähän muita voisi olla? Tervetuloa tänne striimiin seuraamaan kovia energian tasoja. No, en mä nyt tiedä, onks tää minkälainen striimi, mut kyllä tää varmaan jotenkin menee tälle. Joo, siinä oli mun nopeat improvisaatiosetit. Että nautitte niitä. Eipä valiteta siellä. Kyllä mä valita. Myöhän voi vali tohon kukaan miten. Paljon haluaa kehua sitten. Mitä mun käsi väsyy jo nyt? Ei tää ole painava kamera, hei käsi. Mikä sua vaivaa? Mä joudun vaihtaa kättä, koska mun soijakädet ei jaksa pitää tätä liian painavaa kameraa. Miten mä nyt en osaa käyttää kameraa käy saatana. Tässä olisi tämmönen kuvakalla. Ja terve kaikille. Eikö siis minkälainen, eikä minkkiä minun teille. Se on hauskaa, kun mä laitan tänne. Ja sitten hassu ääni, niin tää on hauskaa huumoria. Ai tarjahanainen, voi se ehkä tarjahanainenkin olla sitten. En mä kyllä enää muista, miten tarjahanainen puhuu. Joo. Tämä oli sitten sellaista. Ei saa naurattaa nyt tässä. Noniin. Oot homo. Kiitos kehuista. Super Apple 100. Ui vitsi, mulla on 69% akkuun jäljellä. Nice. Kommaisesti. Riimon. 29 minuuttia. Aika menee hitaasti. On kyllä ihanaa. Mä en muista milloin mä viimeksi nähnyt kännykän akussa 69% akkua. Mutta nyt se on nähty. No, nyt siinä on 68. No. Mä olisin pitänyt laittaa lataukseen. Ei voi enää mitään. Menetetty tapaus. Voitko antaa karvakädelle unbännit?
Mä en tiedä, kuka on Karvakäsi. Tai siis joo, tulkitsee, että se on se nimimerkki, jotka on joka on bännätty. Mutta mä en nyt muista, mistä syystä mä oon bännännyt sen. No niin, itse asiassa se unban requesti homma, että sinne voi laittaa. En mä tiedä, mitä se toimii, mutta mä jossain vaiheessa löysin sen ja huomasin, että jotkut on laittanut unban requesteja. Niin sinne voi laittaa requesti. Itse asiassa on kätevä systeemi, koska se näyttää sen viestihistorian silleen, joku tyyliin 100 viestiä. 100 viestiä tota, ennen kuin on saanut bännit tai jotain, niin sitten pystyy tarkistamaan sen kontekstin, koska mä en ikinä muista jollankaan mistä syystä. Kuulemme pistänyt requestin. Ahaa. Tota. Sitten mä oon varmaan kokenut, että se ei tarvi unbännätä tai jotain. Tai sitten joskus ne requestit on silleen, että unbännää mut vitun päällä tai jotain. Sitten mä oon sitä, no en. Katsotaan löydäks mä sen unbänni homman. Kamerat nyt ei halua. Olen vaikka siinä kamera. Noin. Se varmaan kuitenkin, tai te kuulette nyt kuitenkin. Katsotaan löydäks mä sitä unbän requesti hommaa. Missähän se nyt oli? Kännellä. Tähän on googletaan sen. Twitch. Request. Ja niin se oli tämä moderator widget, mitä muistan tässä. Tuossa on vielä ulkopuolella kusella äänimaisen. Siihen me pyritään. Tai vaan katsoa, miten pääsen moderator viewiin. Niin se oli tuo apua. Tervetuloa super. Tässä ottaa seuraamaan korkeita energiatasoja. No niin, pääsin unban requesteihin. Joo, en mä varmaan se hetkinen. Ja se vaan laittoi mulle unban requesteihin pelkästään moi. Ja sitten ne viestit ennen sitä oli vaan, että ootko homo, itkettääkö, ootko Timo vai kumpa on, niin mä oon tietysti Timon ja Timo. Ja mulla on muistikuva, että se jotenkin muutenkaan ei puhunut koherenttiin missään vaiheessa chatissa. Tota. Ja se sanoi, että se on pahoilla, että se vaan sanoo moi. Että. En mä usko, että tämä. Yleensä mun bänneissä mä tota periaatteessa jo kannattaa lähteä muualle. Ketäkin on. Tota, se ei ajatellut sitä viestiä, kun se lähetti sen. Ahaa, selvä homma. Mitä mä olin sanomassa? Niin joo, siis kyllä varmaan ehkä jossain vaiheessa on bännään. Sitten donaa kuulemma 100 € heti, kun se on bännätty. Vähän kuulostaa, että se on sun kakkosakkaantti. Tai sitä on sun kakkosakkaantti. Mutta tommoset donatet tehdään aina etukäteen eikä jälkikäteen. Missä Minttu? Minttu on... En tiedä, missä Minttu on. Kysy Mintulta, missä Minttu on. Elämästä kyllä näin. Onko Minttu kakalla? Hankala tietää. Mä en pysty tietämään tämmöisiä asioita. Tai toki jos mä nyt niin kuin se tuolla samassa tilassa ja Minttu sanoo mulle, että mä menen nyt kakalle, niin silloin mä tiedän, että hän on kakalla. Vitun läskihintti unbännää Karvakäsi. En mun mielestä mitenkään hyvä argumentti. Mietin argumenttirakentajana tämä on periaatteessa sellainen, että henkilöllä on
kaksi ominaisuutta, jonka takia niiden kautta pitäisi johtaa toimintaa, missä se toiminta ei ollenkaan liity niihin ominaisuuksiin. Että pitäisi varmaan miettiä tuo argumenttirakenne uudelleen. Olisiko lisää ateismia? Mä en tiedä, ihan osaa avaa tätä lausta, että mun pitäisi puhua enemmän ateismista, mun pitäisi olla enemmän ateisti tai jotain tällaista. Mutta ateismista on vähän tylsä puhua, kun mä en tiedä, mitä siitä voi sanoa. Se on vaan silleen, että hei, joo, tiedättekö te, niin kuin, että jollakin voi olla olematta uskontoa. Wow, jänni juttu. Ja sitten niin kuin, mä tiedä, kuinka paljon siinä on käsiteltävää siinä mielessä. Ja sitten kaikki sellaiset argumentit, jotka liittyy Jumalan olemassaolemattomuuteen, joko puolesta tai vastaan, niin aika tylsiä. Etkö palata islamiin? Miten mä voin palata islamiin? Hankala vastata kysymykseen. Se on sanonta. Ok. Outo sanonta. Outo sanonta sitten. Superapple nyt ei pysty keksimään näköjään parempaa argumenttia. Mun striimeissä pitää keksii hyviä argumentteja. Muuta saa bännit. Noin. Oli liian huonot argumentit, niin sai bänni. Islamiuskoiset käyttävät sitä, koska heidän mukaansa jokainen pohjimmilta on muslimi. Okei. Okay. Hei vaan kinuksillekin. MP Amiga 500. Onko se auto? Onko se tietokone? En osaa antaa mielipidettä, kun en tiedä, mikä homma on kyseessä. Voisi unne bännätä ja sitten bännätä uusiksi. Niin saa aina mahdollinen. Oletko 19V? En tietääkseni. Nyt vaikuttaa vähän samanlaiselta tapaukselta kuin oli tuo yksi Ari Sillanpää. Ikinä kuullut. Niin siis Jari Sillanpään nimimerkki, niin se laittoi joku 1 000 000 viestiä, jotka oli muotoavaa, että oot homoimellekaan ja tällaista. Mutta on kuullut Commodore 64, mutta ihan semmoista käyttänytkin, mutta ei toi Amiga 500 sanonut itselle mitään. Ja oli aika hetkinen, en tiedä oliko näissä olemassa silloin. Commodoret oli, no olin aika pieni silloin, niitä oli jotenkin käytössä vielä. Mulla oli yksi semmoinen tosi vanha, synnyin 95, mä oon syntynyt 92. Niin yksi tosi vanha konsoli, joka oli joku Philipsin 7800 videopäki, jota en muista enää. Jossa oli siis ne ohjaimet oli semmoisia, että siinä on vaan semmoinen tatti ja sitten kaksi näppäimtä. Ja sitten ne pelit oli semmoisia, aina vähän niissä värejäkään. Oli niissä kai värejä, mä en muista. Atari 7800, laittaa vähän hyvä konsoli. Mä en tiedä, mä muistan, että se oli Philipsin. Tai se varmaan muuta vaan siis sanottu Atari, mutta siis se oli joku Philipsin jotain. Hetkinen, mä taisin antaa sen pois, totta. Mutta se ei ollut kyllä mikään kallis. Mä vähän kattelin, että saako siitä mitään hyvää hintaa, että onko sillä mitään retroarvoa, mutta ei sillä oikein ollut. Että se oli joku, mitäköhän sillä oli. Oli jotain $100 plus vähän vaan päälle, mitä ihmiset möi sitä. Taisi itse asiassa Pasille antaa sen.
Joo, mä annoin sen Pasille. No itse asiassa muistanut kysellä, että onko pelit tänne. Varmaan sitten Philips videopäkki. Joo, se oli joku tommonen. Joo, okei, 7000 kuulostaa myös oikealta. Silloin kun mä sitä googlettelin, että mikä tää nyt olikaan, mikä mulla. Ja tota... Siinä oli myös jotain muutama peli, mikä oli messissä. Mitä sitten on noin myös Pasilla. Nyt laitoin vähän chatin pois. Noin, nyt on chatti takas. Näin. Ja. Siinä oli semmosia, ne pelit, mitkä meni siihen, oli semmosilla kantokahva, tai siis siinä kantokahvat, siis ei oikeat kantokahvat, mutta semmoinen, ja sitten se tungettiin siihen laitteeseen, ja sillä ei plaks tyyliset kasetit. No niin, ne aina tungetaan, mutta joo. Kuitenkin. Oma lempikonsoli on kuitenkin varmaan. Itse asiassa mikähän mun lempikonsoli olisi varmaan. Kyllä se varmaan pitäisi sanoa, että leikka kakkonen. Että sillä kaikista eniten tuli pelailtua. Mietit, mitäköhän konsoleit mä oon omistanut. Leikka ykkös mä en koskaan omistanut. Niin kuitenkin mun isoveljet omisti konsoleita. Mä oon ite omistanut konsolina. Mitähän sillä tapahtui? Eikö mä itse asiassa myydä se? Harmittaa. Hammerittaa kyllä. Mut ite tota ollut Super Nintendo, Sega Saturn, Pleikka 2, Nintendo 64. Nintendo 64 oli niin vähän aikaa, että mä ajattelin myös pelasta. Mutta tota, joo. Nää neljä konsolia mulla on ollut. Eikö niin tietenkin? Joo, Xbox 360. Jaskan se kyllä oikeastaan... Yritän miettiä, että onkohan mulla parhaimmat kokemukset ollut enemmän Xbox 360 kaa kuin pleikkarin kaa. Mutta kyllä varmaan... Kyllä mä sanoisin, varmaan pleikkarin kanssa kyllä. Mulla siis pleikka kakkonen... Tota, siihen asennettiin se juttu, millä pystyy lukemaan ulkomaisia tota, pelejä tietenkin, mutta sitten siinä on myös potentiaali, mitä mä en koskaan tehnyt, eli tota, et pystyy polttaa itse DVD-llä pelejä ja pelaa niitä sillä Pleikka 2. Esimerkiksi just semmoisia jotain japanilaisia pelejä, mitä edes tuotu länkkärimarkkinoille. Niin, ja sitten mulla oli se Pleikka Slim-malli. Mulla oli myös tota se, alun perin oli se iso Pleikka 2, mutta siinä se hajosi jotenkin tosi nopeasti se Pleikka 2, niin sitten piti ostaa uusi. Se niin korjattiin varmaan kahteen kertaan, mutta sitten se ei kuitenkaan, kun se jotenkin se levyasema alkoi prakailemaan tosi nopeasti, että mä en tiedä miksi, mikä juttu. Niin... Se vaan jossain vaiheessa alkoi kai tekee jotain ihmeä ääniä ja se ei suostunut lukea niitä pelejä. Niin Sega Saturnilla itse asiassa siihen, siinä oli aika hankala löytää pelejä, kun mä olin ostanut sen laitteen silloin, kun tota, se oli niin kuin jo vanha konsoli. Mutta ne pelit, mitä mulla oli, niin oli siis toi Sega Rally. Tomb Raider ja tota sitten oli joku demolevy, missä oli jotain erilaisia demoja, pelidemoja. Olisikohan siinä ollut myös sit Alien versus Predator. Sekin taisi itse olla sellaisen demo. Että ne oli vain ainoat pelit, mitä mulla oli siinä. Ja sit mulla oli toi Super Nintendo. Ja siinä mulla oli vaan tosi vähän pelejä. Mä en muista mitään muuta kuin Super Mario Worldi, että se mulla oli siinä. Mä en muista, oliko siinä. Mulla oli joku toinenkin mun mielestä siihen, joku toinenkin peli, mutta mä nyt en vaan muista mikä. Ehkä, eikö joo, se taisi olla Turtlesin Time 2, muistaakseni. Joo. Mutta niin, no tietokoneella mä oon varmaan kaikista niitä aina pelailla. Et. Alun perin tuli pelattua
semmoisella tietokoneella, missä, no mä isoveliä tietokoneella pelannut aika paljon kaikkea. Että tuli just pelattua GTA 1, 2 myös. Ja sitten jotain ajopeliä, mitä mä en ole vieläkään varma, mikä se oli. Sitten tehtiin tunteja tai jotain. Aika vanha peli. Ei ole mikään tämmöinen kuuluisa pelityyli, joku Driver tai joku tämmöinen, jota mä kyllä myös pelasin, mutta joku semmoinen autopeli. Ja sitten tota, yhdessä vaiheessa, mä en muista miksi, mutta mulla oli tota, Broidin kone käytettävissä, siis Broidi oli jo heitetty ulos kämpästä aikoja sitten, niin tota, oli sen kone jonkun aikaa, niin mä pelasin, siinä oli tota, toi emulaattori, missä oli näitä Nintendo-pelejä, oli kaikki Nintendo-pelit 8-bittisä ja 16-8, ihan sama, eikä 16-bit, en mä muisti. Kuitenkin se Nintendo-klassikko, Nintendo-konsoli. Ja siinä sitten tuli pelattua hirveän paljon kaikkea Nintendo-pelejä. Erityinen lemppari oli toi Kirby. En tiedä mitenkään jamanlaista lausua Kirbin. Kirby? Ei, Kirby. Yeah. Aika harvasta mä tykkäsin, mutta sitä mä pelasin aika paljon. Mutta tuli kyllä käyty tyyliin varmaan Nintendo-kirjasto. Kirby-pelit tosiaan on tosi uvi. Niin onkin joo. Ne on kivoja pelejä. Ja se Nintendo Kirby on tota, yllättävän hyvin tehty. Se on varmaan ehkä parhaiten tehtyä pelejä sillä konsolilla, siis se on tehty ihan siis silleen, muistaakseni se uuden Super Nintendo oli olemassa tyyliksi peli tullut ulos tai jotain tällaista, mutta siis se on varmaan semmoinen peli, joka ei niitä venyttänyt sitä konsolin tota, teknologiaa. Ja se on kyllä ihan nätti peli tänäkin päivänä. Joo, ja sitten jossain vaiheessa toki alkoi se WoWin pelaaminen. WoWista mulla on ihan hyvin muistoja. Et just mietinkin, että kyllä mä aloitin sen joku aika sitten uudestaan. Ja tota, pelasin siis, Privaservulla ei vielä ollut siis tullut sitä WoW-klassikkia, ja pelasin Privaservulla joku, pelasin yhden hahmon 42 leveliseksi ja toisen hahmon, tai no mä pelasin kai joku 5 hahmoa, mulla aina se on joku miljoona hahmoa. Että jotain tyyliin 42, 30, 22, 15, 13 tyylisiä hahmoja. Mut sit siinä on se, että sen aloittaa ihan sillä innolla alusta, mut sit se ei kuitenkaan jaksa pelaa. Plus mulla on myös sekin, että nyt kun silleen mä haluan käyttää aikaa vähän kaikkeen muihin asioihin kuin pelaamiseen. Ja jos mä pelaan jotain, niin mä vaan pelaan sit mieluummin jotain, missä on suoraan vaan joku tosi tiukka juoni. Ja sitten tota, ei mitään tollaista hirveet grindausta ja muuta. Ja nykyään mä toki pelaankin varmaan ehkä joku 2 tuntia viikossa tai jotain. Että nyt mulla on vieläkin toi Jakusa 0 kesken. Että sain tosi hyviä uutisia, oli tosi kiva kuulla, kun mä tosi pitkään mietin, että miten mä aion pelaa sitten, kun mä pelaan se Jakusa 0, joka on just tämmönen prequel, että se edeltää kaikkia niitä aikaisempia Jakusaan tapahtumia. Että mietin just, että miten mä pelaan sitten, kun kivammit on tehty läpi, eli ne uudelleen masteroitu 1 ja 2 PC:llä. Että kun niitä muita ei ole, mutta sitten mulle selvisi, että nyt tammikuussa on tulossa PC:llekin tota, noin kaikki Jakusat pelattavaksi, mitkä ei ole aikaisemmin ollut. Eli siellä tulee just Jakusa 3, 4, 5 ja 6. Tai Jakusa 7 on semmoinen, joka on PC:llä, joka oli mulle yllätys. Mä luulin, että sitä ei tullut PC:llä, mutta se näköjään tulikin, että tota, sekin pitää lisää pelilistalle. Mutta se on ihan siistiä, nyt pääsee sitten mietin, että nyt kun tuo Jakusa 0 menee läpi, ja ne kivamit on vähän lyhyempiä, mutta tota, sitten kun ne on pelannut, niin sitten ei tarvitse ihan hirveän kauan odottaa, että pääsee pelaamaan Jakusa 3. Että se voisi olla, koska siinä on kuitenkin aika jatkuva tarina, niin onhan se kiva mun mielestä sitten niin kuin pelaa silleen putkeen kronologisessa järjestyksessä. Mutta mä en ole vaan varma, että mä muistan siinä, olikohan siinä Jakusa 7 mitään, niin kuin, pitää itse asiassa katsoa, että oliko se täysin standalone tarina, tai nyt standalone, mutta silleen, että onko se, voisiko sen 7 pelaa. Niin kuin nyt jo periaatteessa läpi.
Joku se nolla on kyllä kiva peli, tosi väsyy siihen aika nopeeta. Joo, siihen voi väsyä kyllä, että siis yksi mikä siinä mun mielestä ongelmana on, että ne sivukvestit on kyllä hauskoja tälleen, mutta kun niissä ei ääninäyttelyä, niin mua ärsyttää se. Et sen takia mä en jaksaisi tehdä niitä sivukvestejä. Niin kuin, jotenkin silleen hassu, mutta mä en just sen ääninäyttelyn takia jaksa tehdä niitä. Ja sitten ehkä mä sanoisin, että Jakusa nollassa, kun siinä on, siis ihan, siinä on ihan helvetisti tekemistä. Itse asiassa se bordellipeli oli kyllä yllättävän hauska ja koukuttava, että sitä oli kyllä tosi hauska pelaa. Mutta siinä on niitä minipelejä muita, mutta niitä voi pelaa vaan hetkeet. Melkein just tuommoisessa peleissä sanoisin niin, että et vaan vetää sitä pääjuonta sitten eteenpäin, vaikka se on lyhyempi peli ja muuta, niin se on sitten kuitenkin semmoinen, että se tulee pelattua sitten. Mä en tiedä itse asiassa, pitäisikö mä pelaa Jakusa nolla. Mulla on siis tällainen, mä oon tykännyt tästä mun sänkysetupista sitten muutenkin tästä mun huoneesta. Että et vaikka mulla on tosi pieni huone, mä asun siis kimppakämpässä, että on tämmönen 794 vaan tää huone. Että mulla on tosi kompaktisti kaikki, että mulla on tuolla niinku tietokonetuoli pöydän äärellä ja sit mulla samalla pöydällä toi TV, joka on suoraan mun edessä. Ja sit mä just pystyn krapulassa vaan makaa sängyllä ja katselemaan just ohjelmia, mut pystyn myös sit pelailemaan ja muuta. Et silleen on ollut ihan mukava asustella tässä. Ja molemmat kämpikset on kuitenkin silleen suht hiljaisia tai tällä, että ei riehuja pilätä tai muuta erityisesti toki aina välillä. Mä itse muista, mä en ole pitänyt mitään pilää. Täällä on itse asiassa korkeinta ollut vaan niin kuin yksi kaveri käymässä aina, jos on ollut käymässä. Että en ole itse pilää täällä järjestänyt koskaan. Mä sitä vähän mietin, että sit kun korona on ohi 5 vuoden päästä, niin voi olla aika moni jona erilaisia bileitä, mihin pitää mennä. Mutta itseäkin kyllä rokottanut nyt valitettavasti silleen verkostoitumiseen ja kaiken muun suhteen, että mä yleensä aika hyvä verkostoitua eri ihmisten välillä, niin se on nyt sit jäänyt pois täysin. Ehkä se varmaan syyksi on hyvä ikään kuin verkostoitumaan se, että mä yleensä vaan juttelen ihmisillä, jos ne vaikuttaa kiinnostavilta ja jatkaa juttelemista, jos mä haluan jutella vaan niillä enemmän. Että vähän semmoista autenttisempaa verkostoitumista siinä mielessä. Mut joo, se on nyt jäänyt aika lailla välistä. Mieti just siis vaan tätä sitä, että pitäisikö me jotkut tuparit tai muuta, mutta kun en mä yleensä jaksa. Sitten mulla on myös vähän aika poikkeavia skenejä kavereita silleen. Että joko vasemmista sisällä tyyppejä, jotka on ideologisia vihollisia. tai sitten sitten sellaisia tyyppejä, jotka on erittäin liberaaleja, eli luulevat olevansa epäpoliittisia ihmisiä. Niin. Sitten siinä on ainakin hyvät konfliktiainekset tietyllä tavalla saatavissa. Et siitä kyllä nauttisin, mutta sitten en mä keitäkin jaksa järjestää bileitä. Koska jos järjestät bileet, niin sit sä et voi oikein poistua niistä. Tai voit sä olla silleen, että ei vittu bileettäkään, ei kiinnosta, mä en nukkuu, moro. Että siinä ei voi tehdä sitä, että yleensä bileissä kuitenkin se hyvä puoli on ollut, että sitten kun on kyllästynyt ihmisiin, niin sitten voi olla sellainen, että joo, mä en jaksa enää, moro. Tyylisesti. Kuinka paljon ihminen voi haukotella, sekin vastaus tulee tässä striimissä. Kappas, mä löysin jalusta. Muista enää, miksi näitä kutsutaan. Tämmönen kolmijalka mankikrip vai mikä nyt vittu onkaan, en mä tiedä. Sanotaan, että vaikka mustekalajalusta ihan kätevä, koska pystyt niinku tän saamaan kiinnitettyä mihin tahansa. Sä voit laittaa sitten silleen.
silleesti polleesti tolleesti. Tässä varmaan shaveaa taas jossain vaiheessa. Joo, kyllä sitä taas kasvaa. Eipä kasvais niin nopeasti. Yleis syy, miksi mä shaveaan on aika paljon sen takia. Toki, että se näyttää mulle kasvaa parta aika urvasti. Mut myös se alkaa kutittaa. Mä en voi sietää, sit kun se alkaa kutittaa, niin sit mun on pakko ajaa pois. Mä en tiedä, miten ihmiset diilaa sen kanssa, että partaa kutittaa, mutta siinä kai jotain sellaisia asioita, jotka voi tehdä, jotka helpottaa sitä. Oh. 55 minuuttia on ollut. Taas mulla toi chatin vahingossa pois, saatana. Näin. Niin, niin mietin, että jos mä vähintään tunnin striimaisin. Että sit on hyvä meininki, kun on tunti striimattu. Niin on sitten saatu striimauskiintiöönkin sitten yksi asia taas. Tässä on ollut aika jännä, tai siis silleen hyvät edut tässäkin striimissä. Mä sain yhä uuden seuraajan, kun mä heti bännäsin. Joka tarvinnäkin siellä varmaan joku, joka mä olen bännannut aikaisemmin, joka on tehnyt uuden akkaan. Mutta joo. Mä katsoin itse asiassa sen, oli se joku nettisaitti, mikä piti kyllä katsoa, että onko se luotettava ja tälleen, mutta oli niin, ainakin vaikutti sieltä, mitä mä sain tietoa. Niin. Pystyi katsoa, että kuinka paljon tilejä on Twitterissä blokannut. Ja sitten, että onko mutuaaleja blokkeja, ja että kuinka moni on blokannut sut. Mä yllätyin, että siellä oli vain 64 blokkia, että mä olisin kuvitellut enemmän, mutta silleen harmikoivat tietää, mistä ne on tullut. Mä tiedän, että siis ainakin, että mä en tiedä, onko Mikael Junger vieläkin blokannut, mutta ne blokit, mitä mä tiedän, niin on ainakin Mikael Junger, Laura Huhtasaari, Stan Saanaa tietenkin, joka on blokannut koko vasemmista Twitteri. Ja sitten tähän muita muistan. Niin sitten on kokoelma erilaisia tilejä, jotka oli silloin äänestyskeskustelu 1.0. Mä sanoin, että kaikki transihmiset on fasisteja, niin oli sitten blokannut mut. Niin niitä tilejä todennäköisesti on siinä. Mä en tiedä kuinka paljon, varmaan jonkun verran. Koska aina väliin tulee vasemmistolaisia tilejä, jotka on blokannut mut, niin mä olettaisin, että ne on varmaan siitä ajalta, siltä ajalta, sieltä hienolta Twitter-aikakaudelta. Koska yleensä sit just, jos on jotain erimielisyyksiä, niin on lähinnä sitten vaan niinku itse asiassa softblokkaaminen on tosi omituinen asia, mitä mä en ymmärrä silleen, että hankkikaa selkärankaa ihmiset, mutta siis joka tarkoittaa siis sitä, että jos sä seuraat jotakuta, niin varhaisilta on myös edelmaakkosena, niin jos sä seuraat jotain tiliä, niin se blokkaa sut ja heti unblokkaa, mutta sitten kun blokkaa, niin se toimintana on semmoinen, että sä voit niinku laittaa jonkun ole seuraamatta sun tiliä, eli poistaa jonkun seurauksen. Niin sitä kutsutaan softlokkaamiseksi, mä puhun mistä sattuu. Niin se on mun mielestä ehkä vähän omituista, mutta toki ihmistä käy tekemään. Mie ymmärrän. Sen mä ymmärrän, että mutettaa. Mäkin olen mutettanut muutamia tilejä, koska ne on niin raskaita tapauksia, että mä en jaksa katsoa niitä sisältöä Twitterissä. Mutta en sinällään tee mitään väärää tai muuta, niin en mä nyt sen takia sitten blokannut, mutta olen mutettanut. Mutettaminen on Twitterissä just sellaista, että sä et vaan siis näe sen twiittejä. Mutta se ei voi tietää, että sä oot mutettanut sen, eikä niin. Ja et sä oikein sitäkään sit pysty oikein
välttämättä ei jossain vaiheessa muistamaan, että sä oot muutettanut jonkun tilin, koska sitten niitä ei tietenkään näe. Onko tänään reagointia? Joo, mä reagoin mun krapulaa. Tämä on aika äärioikeistolainen tämä mun krapula kyllä. Sillä on myös tosi huonot argumentit. Se haluaa vaan vapautta, se voi olla joo. Yritän moi... Mikael Jungerin blokkaus taisi olla joku semmoinen vaan, että mä kyseenalaistin sen ylivertaista älykkyyttä tai jotain. Opin ymmärtämään niin kuin Pekka Sauritinkin. Joo, niin se olisi kyllä semmoinen asia, mitä pitäisi tehdä. Niin... Ja Laura Huhtasaaresta mä en enää muista. Mä varmaan sanon jotain, että sä oot tyhmä tai jotain tällaista, en tiedä. Niin, ja sit itse asiassa on sit niitä, jotka on poistanut blogiin. Ja tota, mä en sit huomannut, että joku on blokannut, mutta sit mä oon huomannut, että se ei olekaan enää blokannut, mutta mua. Tää venytellään vähän väliä. Sauri pitää sisätä 6 levels emojikatalogiin. Joo, vois ehkä... No joo, vois se lisätä. Toki mulla on se 6 liberal levels, jossa Saska Saarikosken naama, niin siinä on valmis semmonen 6 liberal levels tyyppi ja naama. Pitääkö haittua? Jäin kyllä miettiä, että pitäisikö pelaa joku sen nollaan, mutta sitten toisaalta miettiä, että mä en jaksa. Että vois vaan katsoa animea. Oh, tuntia on tullut täyteen. Jee, nyt mun vähimmäismäärä, mitä mun testeli emätä on tullut täyteen. Jehehehehehe. Tää on tää joku kontentti, bleedaa kontenttiulumalia varten tai jotain. Pitää sitten vähän puoliväkisinkin aina ylläpitää striimiä ja tuoda sitä esille, että et pysyy ajankohtaisena striimaajana kaikin puolin. Vaikka ei tämä striimi sisältönä ole erityisen hohdokasta, mutta ainakin vaihtelua. Ja vaihteluhan virkistää, kuten tiedämme. Ja tietenkin mä vielä julkaisen tänne YouTuben puolella. Täytyy siis katsoa, mitkähän äänit on. Kiinnostaa kyllä, että kuinka... Mä en ole tämän webbikameran omaa mikkiä käyttänyt erityisesti koskaan, niin kinostelee tietää, mikähän se on äänenlaadullisesti. Ei varmasti parempi kuin toi Zoomi. Näköjään kuitenkaan tuon kännykävällä ei voi striimata, koska se ei jostain syystä osaa poimia sitä ääntä. Et se on tosi hiljainen, vaikka mä tungaisin kännykän mykyn mun suuhun tai kurkkuun. Ja silleen, no kuuluu, niin sit se silti kuuluu tosi hiljaisena, että en tiedä mikä homma. Joku homma siinä. Toki siinä voi olla joku noiskeitti tai jotain muuta. Ei saatana ampiaina. Missä ampiaina? Onko täällä ampiaina? Oh no. Oh no. Mut joo. Ennen kuin mä nukahdan, niin... En mä tiedä, huomenna ehkä, en tiedä, en mä viitti luvata koskaan striimään, mutta ehkä jos hotsittaa, niin huomenna, mutta voi olla, että ei. Ja sit maanantaina mulla on se hammaslääkäri. Illalla ja erikaa silloin. Ja sitten tietenkin jouluaattokin on tulossa. Oi, sekin on tulossa, saatana. Tää tähän liikaa asioita. Mut joo. Kyllä mä varmasti joulunakin striimailen. Jotain. Mietin, että vois ainakin yhden striimin kyllä tähän. Mä itse asiassa varmaan koskaan tehnyt semmoista, että ei aamaa kysy vaan kysymyksiä tyylinä striimin. Ehkä semmoisen voisi tehdä.
tossa jossain vaiheessa. Mut sit tietenkin on content-striimejä myös luvassa. Että ois muutamia kohteita niin sanotusti. Mitä oot yleensä tehnyt joululahjaksi? Kiinnostaako puhuit siitä? No siis mä oon... No musaa mä oon tehnyt aina jonkun verran. Et yhtenä jouluna mä tein joululevyn sillä, että mä jaksoin jopa polttaa sen CD:llä ja annoin sen. Ja sit siinä oli silleen, että mä olin soittanut siihen erilaisiin pianobiiseihin ja sit mä pyysin silloin eksää tätä soittaa siihen, kun se jopa osaa soittaa pianoa, niin soittaa yhden joulubiisin. Ja sitten mä oon niinku piirtänyt asioita, maalannut asioita. Viime jouluna mä tein semmoset lahjat, että mä siis kävin ostaa Prismasta tommosia valmiit tauluja. Niinku missä on joku kuva tai joku muu, ja mä sit maalasin sen päälle jonkun oman jutun. Et yksi oli esimerkiksi semmonen, jossa oli niinku kuva pyörästä jossain satamalaiturilla, niin mä sit maalasin siihen taustavärit ja sit mä maalasin siihen niinku semmosia pistekukkia käytännössä sen pyörän ympärillä. Että tällä tis joululahjoja on tehnyt. Ja onko nyt jotain muuta? Ei kyllä yleensä ollut, että mä oon joko piirtänyt, maalannut tai sitten tehnyt musaa tai molempia. Et joo. Mut niin huomenna sitten, mä nyt sanon tämän, että mä editoin sitten sen, mutta huomenna tulee sitten avaruuskahvit monologijakso ulos. Avaruuskahvit löytyy SoundCloudista. Ja mä käsittelen siinä taas Twitter-juttuja. Ja sitten tuttu tapa, mut löytää Twitteristä Ikarius Natarius. Ja mä nyt jaksaisin kirjoittaa niitä kommentoja tonne. Ja Discordista saa aina etukäteistietoa siitä, että milloin mä oon online. Mä aina kirjoitan sinne. Nyt mä en kirjoittanut, koska tää on täysin impulsiivinen hetken mielijohtajastriimi, mutta kirjoittelen sille, että mä saatan tänään illalla striimata tai jotain muuta, ja siellä on muutenkin keskustelua. Ja näin. Ei tässä muuta, mä jatkan krapulaa, pitäkää te hauskaa. Nauttikaa elämästä. Ja jotain.